No niin, rakkaat karvanaamarit siellä kotosohvalla. Täällä on kans karvanaamarit. Aika hyvässä kondiksessa jo. Elikkä mitäs sinne, what's up, yo, biatch? Kuten huomaatte, niin täällä ollaan sonnustauduttu tämmöiseen jouluisiin vetimiin. Ja on aito, ei ole photosopattu. Niin niin on pakko pistää jouluvetimet nyt jo päälle. Koska, niin kuin me kaikki tiedämme, niin perjantaina 21. päivää tuomio tulee ja maailma räjähtää. Niin se on. Kuule, maailmanloppu tulee silloin perjantaina. Ei tässä niinku aika. Joulu ei tuu. Tänä vuonna ei tuu joulua. Eikö isi ja äiti ole kertonut? Näin se nyt vaan on. Se on musta aika karmeita. Niin, siis mieti 3 päivää ennen joulua, niin sitten ne Maijat vaan päätti, että no niin, joo, ei tuu joulua, nyt tästä se loppuu tähän näin. Maailma loppuu nyt tähän näin, ei jaksa enää. Kalenterin tekijä ei jaksanut enää. Ei pysty tekemään. 3 päivää, ei, ihan ylitse pääsemätöntä. Ihme touhua. Niin, siis tää on aika mielenkiintoista, että elämme nyt vuotta 2012 ja silti täällä on vielä ihmisiä, jotka uskoo, että kyllä se maailma loppuu perjantaina. Näin se on. Siis miettikää nyt Maijat. Ne olivat intiaaneja tuolla Etelä-Amerikassa. Ja niillä oli tämmöinen kivinen kalenteri, joka loppuu tähän kohtaan. Se tarkoittaa sitä, että maailma loppuu just silloin, perjantaina. Mikäköhän tässä nyt ei täsmää tässä yhtälössä, niin kuin, että joo. Sama kun mä löytäisin tuolta kallolta kalenteri, jossa lukee, että jaha, huhtikuussa, se loppuu huhtikuun se kalenteri. No niin, no tää tarkoittaa sitten, että tämä maailma loppuu sitten jo huhtikuussa. Ei tuu toukokuuta, kun mä löysin kalenteri ja siinä lukee. Mitä ihmettää? Oikeesti. Sitä on ihan sama, että kun nämä on yleensä uskonnolliset piirit, missä näitä on niin kuin nämä maailmanloppuennustukset. Sieltähän näitä jostain kumman syystä sieltä kumpuaa. Koska se kuuluu uskontoon ja ideologiaan se, että tuomio tulee. Koska jos ei ole tuomiota, niin miten voi olla pelastus? Se tarvii olla niin kuin ääripäät. Siis uskonnot ja ideologiat on siitä mielestä erittäin tehokkaita, että niissä käytetään juuri nämä ääripäät niin kuin hyväksi. Ne on vähän niin kuin tämmöisiä action-leffoja periaatteessa. Niin kuin sama niin kuin, genre tietyllä tapaa. Ne ei ole leffoja, mutta niin kuin jos ne olisi leffoja, niin ne olisi action-leffoja varmasti. Koska miettikää nyt, siinä vedotaan ihmisten äärimmäisiin tunteisiin. Uskonnot ja ideologiat ei tyydy siihen, vaan että ne olisi siinä keskellä. Niin kuin, että no niin, elämässä on tätä ja elämässä on tätä. Että niin kuin, jos olet siinä keskellä, niin se on ihan jees, että niin kuin näin. Ei, koska eihän tuolla ei myydä lippuja, vaan se tarvii justiinsa niinku, tarvii actionia, tarvii jotain niinku kunnon musertavaa settiä, semmoista, joka niinku avaa ihmisten silmät ja saa niinku ihmiset niinku ihan kauhun partaalle. Niin sillä myydään lippuja kirkkoon, sillä myydään jäsenyksiä ja CD-tä ja keikkavideoita, kun papit vetää siellä lavalla joraamassa ja joo, Jumala tulee pelastaa, tuu sinäkin. Sillä niitä lippuja myydään. Juuri sillä, että vedetään kunnolla överiksi. Miettikää nyt, jos te perustaisitte uskonnon, niin tekisittekö se itse jonkun semmoisen uskonnon, että elä hyvä elämä ja se oli siinä. Kaikilla on kivaa. Välillä on vähän huonoa, mutta ei se mitään. Ei ketään kiinnosta tuommoinen, vaan siinä pitää olla jotain actionia, jotain sellaista jytää, sellaista extreme-meininkiä. Niin uskonnot ja ideologiat on kyllä ymmärtänyt. Tämä on jotenkin niinku tietyllä tapaa markkina-ihmisiä kyllä siellä niinku puikoissa. Jeesus oli varmasti aikamoinen markkinamies. Se ajatteli, että no ei nyt kiinnosta tää, niin eipäs kun lisätäänpäs tähän parit tulikiven katkuinen järvi, hirveät kidutukset ja tämmöiset, niin kyllä varmasti rupeaa kiinnostaa niin se, että minä olen oikeassa. Se on ensimmäinen seikka, mikä se niin kuuluu, se, että sulla tarvitsee olla se varmuus niin sisällä, että minä tiedän, sinä et tiedä mitään. Hyvästi tuulenpesä.
Se on se ensimmäinen asia, mikä niin vaaditaan tämmöisessä markkinointityössä, että se, että sulla on se vakuus siitä sun omasta jutusta, että sinä seisot sen oman asian takana. Mutta meidän tuotehan on kaikkein paras. No, muut tuotetaan on aivan sieltä syvältä perseestä. Mutta meidän tuote rulaa. Vaikkei se rulaiskaan, mutta silti sun tarvii uskotella itsellesi ja muille, että se rulaa. Niin se on se ensimmäinen asia, että minä olen oikeassa, me olemme oikeassa, kaikki muut ovat syntisiä ja kuolevat. Kyllä, tämä. Ja sitten sen lisäksi, että sinä olet oikeassa, niin sit sun tarvii vielä niin kuin perustella sitä. Se ei niin kuin riitä sekin, että jos sä jotain ostosteevetä katsot, niin ei siellä riitä se, että tämä veitsi on erittäin terävä, tämä on maailman paras veitsi. Se ei riitä, vaan sun tarvii antaa siihen niin kuin lisäpuolusta jotain sitten, että miksi minä ostaisin tämän veitsen? Miksi minä tulisin katsomaan sitä pappia, kun se juraa siellä stapalla. Tai ristinmuotoisella kitaralla vetää siellä taivaallista sooloa menemään, niin sama juttu. Tarvii olla jotain bonusta ja tarvii olla jotain huonoa. Niin se, että minä olen oikeassa, te olette väärässä. Jos et tee niin kuin minä sanon, niin joudut helvettiin. Joudut palavaan järveen, joudut sellaisen kuplivaan magmaan, jossa demonit hyökkävät kimppuun ja pistelevät sinut palasiksi ja sitten raajasi kasvavat uudelleen kiinni ja sitten uudestaan demonit pistävät sinut palasiksi ja syövät sinut ja ulostavat suoraan tuliselle kokkarepesälle. Kato siinä, tuollain kun muotoilet asian, niin heti rupeaa ihmisiä kiinnostaa, niin kuin, että ahaa, että jaa, no, niin tosiaan. Tuo on hyvä markkinointia. Ja sitten se, että me olemme oikeassa, jos teet niin kuin me sanotaan, niin sitten pääset autoalliseen paratiisiin, jossa vain livut siellä ihanuuksissa lopun elämääsi ja neitsyöt kiehnäävät kimpussa. Syöttään sinulle viinirypäleitä. No niin, no nyt rupeaa löytyä se kunnon markkinointihenki tästä. Niin tällainen sitä täytyy mennä. Ei se ole mikään niin kuin ihme sinänsä, että näihin uskontoihin liittyy sitten tämä homma, että maailman loppuu. Se voi olla koska vaan me syntiset, te syntiset, voitte kuolla ja joutua hirveään kirjoitukseen. Tosin tästä Maija-hommasta puuttuu tämä hirveä kirjoitus. Tässä ei tavallaan, tämä on tosi tylsä, koska tämä on pelkästään sitä, että on kalenteri. Se loppuu. Noniin, mitäs sitten? Maailma loppuu silloin. Mutta siinä ei kerrota, mitä tapahtuu. Hei, mikä story? Ei tää ole mitään markkinoita. Tää on ihan tylsää. Ei ketään tuommoinen kiinnosta. Maailma loppuu. No mitäs sitten? Ihan sama. Siis nämä maijalaiset on saanut kaikki ihmiset maapallolla puhun tästä asiasta. Ja sitten ne ei kuitenkaan kehittänyt mitään backstorya tähän. Ei mitään semmoista kulttimenosysteemiä, että jos teet niin ja näin, niin sitten pelastut tai tällainen. Siis ei nyt kyllä jäi hyödyntämättä hyvä tilaisuus. Voi että oikeesti. Jos olisi aikakone, niin menisin takaisin ja sinne aikaan ja sitten kirjoittaisin siellä parit, antaisin pikku vinkit siellä heimopäällikölle, että hei, että mitä te voisitte vähän lisätä, että tästä tulisi vähän kiinnostavampi. Vaikka semmoinen, että maailma päättyy, mutta maailmankaikkeus on luvannut niille, että jotka koko sen edellisen viikon, kun maailma päättyy, niin konttaavat vaikka takaperin päivän putkeen, kaikki päivät putkeen, niin kun vetävät vain rundia ympyrää takaperin konttaamalla, niin ne pelastuvat. Se on aika hauska nähdä, että kuinka moni täällä sitten konttaisi takaperin oikeasti. Ja sitten saisi muutkin ihmiset hupia siitä, että jos ei maailma päätykään, niin ainakin olisi viihdettä siitä. Nyt se on vaan että jaa, ei tässä mitään. Tosin. Siellä on tämä kuin ihme ranskalainen kylä, missä siellä asukkaat on jo ihan kyrsiintyneitä siihen, että kun siellä toimittajat ja sitten nämä maailmanloppu enthusiasts pyörii siellä kylässä ja siellä on jotain semmoista systeemiä, että sinne on kuulemma joku avaruusalus on haudattu sinne vuoren sisään ja sitten kun perjantai koittaa, niin se avaruusalus lähtee sieltä vuoren sisältä ja kaikki ne, jotka siellä on, niin ne pelastuu. Oh my lord, pitäisikään meidänkin lähteä sinne nyt. Siis avaruusalus vuoren sisällä. Jaa, okei. No, sehän on aika helppo homma.
Käykää katsomassa siellä vuoren sisällä, onko siellä avaruusalussa. Nyt siellä media pyörii, nyt siellä pyörii noita ihmisiä kattelemassa. Ei yllättäen siellä yhtäkään havaintoa tullut, että siellä olisi joku avaruusalus. Niin siis mistä nämä ihmiset on saanut tämän tiedon? Pieni radiolähetin päässäni vastaanottaa tietoa jostain tuolta kaukaa. Tuolla Ranskassa on yksi kylä, siellä vuoren sisässä on avaruusalus. Sinne heti kaikki. Ilmoita kavereillesi, pistä Facebookiin status, perusta ryhmä, nyt koko maailman ihmiset sinne Ranskan kylään, että me pelastumme. Siis mitä vittua? Oikeesti. Siis mistä? Kuka keksii tuommoista? Paitsi. No niin, nyt se selvisi. Paitsi, jos se onkin sen ranskalaisen kylän joku asukas, jotka on ajatelleet, että no niin, että saadaan vähän ekstra joulusesonkia tänne, että kun laitetaan tuommoista settiä. Tuossa mä en tiedä, missä on se kanava, että mihinkä sä laitat tuommoista informaatiota. Onko täällä joku Psychic Super Hotline olemassa, mihinkä jos sulle tulee äärimmäinen pim, universumi lähettää sulle signaalin suoraan aivolohkoon, että sä voit sinne sitten lähettää sen viestin, että nyt tuli mullistavaa tietoa Ranskassa, kylässä, on avaruusalus, sinne kaikki heti nyt. Että sitten kaikki tietää tosiaan, koska näköjään tämmöisiä superviestejä täällä leijuu ympäri universumia, mutta me tavalliset pulliaiset emme vaan ymmärrä niitä, ne ovat niin mahtavan super extraordinaarisen jollain toisella tasolla ja ulottuvuudessa, että me ei päästä niihin käsiksi, joten meidän tarvii vaan leijua täällä meidän tavallisessa pulliaisolemassaolossamme ja näin olemme riippuvaisia näistä superneropateista, jotka näitä viestejä vastaanottavat. Ehkä meillä jokaisella pitäisi olla tämmöinen psychic, niin persona psychic, eli tämmöinen psyykikko tässä vieressä. Sillä että jokaisella ihmisellä olisi persona psyykikko tässä vieressä, sillä että kun sille tulee se viesti, vähän niin kuin kännykkä. Että se olisi tuossa käsipuolessa, din, sitten pim, sain viestin, nyt universumi viestittää, että totuus löytyy vaahtokarkeista, nyt heti kauppaan. Niin, sit voitais kaikki mennä, kaikki sais heti ne viestit, koska en minä ainakaan, siis minä olen ihan tavallinen kuolemainen. Ei minulle tuu tommosia viestejä, minä en vaan pysty. Minulla ei ole sitä vaan radiovastaanotinta. Vaikka olen tehnyt meditaatio, olen tehnyt joogaa, olen tehnyt kaikenlaista, niin ei. Ei vaan, universumi ei lähetä mulle näitä viestejä, näitä kriittisiä viestejä. Mistä mä voin tietää se? Siis vittu, jos maailmanloppu oikeesti perjantaina ja se avaruusalus on siellä kylässä, niin mistä mä voin tietää sen, kun mä en saa niitä viestejä? Miksei mulla ole sitä radiovastaanotinta päässä? Oikeesti. Persee. Ja mä tarvisin ainakin joku tämmöisen henkilökohtaisen psyykikon tähän viereksi, joka aina mulle kertoisi nämä jutut. Hyvä se on sitten päivää ennen kuulla tästä, että siellä Ranskassa on se joku kylä ja sitten kaikki lennot on jo ihan täynnä ja sitten uimallakaan ei enää kerkeä sinne. Ja sitten kun se maailmanloppu tulee ja se lähtee se avaruusalusta, niin sitten mä jään tänne vaan katsomaan, että joo, no niin, en päässyt sinne. Nyt jäin tänne. Oi vittu sata. Tää ei ole reilua. Miksei meidän koululaitos tue tätä? Miksei meidän koululaitos kouluta tämmöiseen psyykkiseen vastaanottoon? Tai että jos ei sitä pysty asentamaan tavallisen ihmisen päähän sitä radiolla vastaanotinta, niin miksei siellä jo sitten meille kaikille anneta näitä omia psyykikkokavereita, jotka sitten vois kertoa meille nämä kaikki universumin supertotuudet, mitä kukaan muu ei pysty täällä todentamaan. Ja mitä varsinkaan tiede ei pysty mitenkään, koska se ei ole edes sama asia. Ei pysty mitenkään edes sinne päikään mittaan näitä asioita. Nyt mua kyllä vähän rupesi vituttaa näitä asioita. Miettikää, jos se tulee se maailmanloppu. Sitten me vaan istutaan täällä nauramassa sillä asialla, että siinä se maailmanloppu tulee ja niin varmaan tuleekin. Sitten se tuleekin. Niin, ne on siellä Ranskan kylässä ne kaverit, jotka pelastuu. Ne siellä vuorella odottaa makubussin teltan kanssa siellä niin hytisee. Oi, pelastakaa meidät, pelastakaa meidät.
Me vaan täällä nauretaan, me ollaan niin sarkastisia, me ollaan niin ironisia, me ollaan niin vitu hipstereitä täällä näin, joo, joo, uskotte jonkin kalenterijuttu, mutta tässä onkin totta. Niin, kukas sitten nauraa, me jäädään vain tänne. Maailma loppuu. Siinä ei edes kerrottu, millä tavalla maailma loppuu siinä ennustuksessa. Se oli vain kalenteri. Niin. Mitäs sitten, jos se tarkoittaakin sitä, että niin kuin kaikki kalenterit vaan häviää maailmasta yhtäkkiä? Kaikki kellot häviää. Pim. Kuka ei pysty enää mittaa aikaa. Kuka ei tiedä, koska pitäisi mennä töihin. Kuka ei tiedä, koska lomat alkaa, koska lomat loppuu, koska on mikäkin viikonpäivä, koska pitäisi olla kokouksessa. Niin se onkin se maailmanloppu. Aika häviää. Pim. Sitten me kaikki vaan ollaan ja katsotaan, mitä helvettiä täällä tapahtuu. Ja sitten nämä jotkut on siellä avaruusaluksessa ihan onnellisena, niillä on vieläkin Rolexit vaan käsivarsissa. Miettikääpäs sitä. Tässä on vielä muutama päivä aikaa. Tänään on tiistai 18. päivä 1, 2, 3. Tässä on nyt vielä 3 päivää miettiä. Niin, että kannattaisiko lähteä sinne Ranskan kylään vai ei? Mitkä on ne vaihtoehdot? Miettikääpäs sitä.